MGF jarrupalojen vaihto taakse. Mä oon täältä jo löysyttänyt nää ruuit silleen valmiiksi, että ne lähtee tälle helposti tällaisella putkella. Et tonne nyt ei mikään muu oikeastaan sopiskaan, että se on vähän jäykässä tai ahtaassa kolossa. Tämähän nyt menee näköjään ihan nätisti sinne. No niin, eli nyt meillä on sieltä poltit auki ja satula on kiinni, niin siellä on silloin käsijarru päällä. Löysetään täältä käsijarru. Noin. Vaihkan ottaa olla päällä, vaikka tää nyt ei tästä mihinkään karkkaakaan, mutta siitä huolimatta. Sitten katsotaan, miten sitä alkaa irrottaa. Jarrusatula täältä. Joo, ei se nyt enää niin pahasti kiinni olekaan siellä, kun otti käsijarrun pois. Noin. Siellä nyt näkyy, että siellä on mäntä tosi pahasti tuolla ulos. Eli tällä puolella on sitten jarrupalat varmasti aika lailla loppu. Katsotaan mitä ne kertoo. No, se on ihan tossa niinku viittavaille valmis. Ja sisäpala on vähän paremmassa kunnossa. Mut ulomainen pala on kulunut niinku ihan siinä on enää kuin milli. Eli ei kun vaihtoon. Tossa nyt mä vähän raaputtelen tuolta pois noita. Täällä on tämmöset jouset. Eli sieltä kannattaa vähän katsoa, että minkä verran siellä on paskaa siellä välissä. No näissä ei näyttäisi kauheasti olevan. Joten annetaan niiden olla siellä. Noin. Ja sit vaan laitetaan uudet palat. Ja tässä on tämmönen merkki. Laite niin sanotusti. Se laitetaan tonne, eli tuommoinen pellinpätkä, niin tonne sisäpuolelle alaspäin. Näin. Ja sit vaan tää toinen pala tähän etupuolelle. Big job today. Yeah. Eli siellä ne nyt on. Sitten ruvetaan sitä satulaa katsoa seuraavaksi. Ja nyt mä oon hommannut tommosen erikoistyökalun, millä saadaan tää mäntä tonne takaisin. Eli tommonen männän puristusruuvi niin sanotusti. Eli tästä tälleen kierittämällä sen männän pitäisi palautua sinne omalle paikalleen. Tähän nyt näyttää menevän aika kivasti. Tää on tosiaan sellainen juttu, että tää ei oikeasti onnistu ilman tätä. Et jotkut pihit tai vastaavat voisi ehkä toimia, mutta laitteen hinta oli 14,5 €. Et mä en ainakaan viitin ruveta leikkiä. Nyt se on siellä ihan nätisti. Tässä kannattaa sitten huomioida nää, että nää liikkuu silleen ihan nätisti. Tässä on nyt tää toinen silleen näköjään päästettävä irti ja laitettava sinne vähän voiteluainetta.